Mulla on sulle hyviä uutisia. Mä toin vähän herkkuja. Saanko esitellä uunituoretta vastaleivottua? Hiljaa! Mä lähden tästä töihin. Tuli asiakkaita. Musta. Lasse. Mansikka. Tanja. Katos Risto Päivinen. Pitäisikö yhtä pieni? Oi, Harri Perts. Tyttö. Punainen eteen. Annas kun minä autan. Viitta päälle ja menoksi. Mulla on Isot kassit eikä niitä pesti ikinä. Tadaa! Kaakeleita. Petihommat pelitte. Että eiköhän laiteta pannu porisemaan. Arpaa tulee. On menetty kaikki. Seis! Loppu. No se oli vasta ensimmäinen.